Nonni, se on aamu, kun nukuin äsken, kun oli yö. Niin se on moro moro ja aletaan siitä, että mennään tänne. Tehdään. No, en tiedä. Teen nyt tämmösen hienon pienen kolosen tähän. Kolonen. Laitan sinne vettä. Käyn hakemassa lisää vettä. Tums, tums, tums. Tästä minun toisesta ikuisesta vedestä. Tänne tulee toinen vesi. Toinen vesi. Toinen ikuinen vesi. Noin. Koska tarvitsen... Tota noin. Mitä veiksi mun koko puketin? Toi nyt ei ollut kauhean reilu. Se varasti mun puketin. En oikein tykännyt. En tiennyt tuota, että se varastaa puketin. Tehdään sit vähän eri lailla. Mä tehdään tota. Missä mun... Goblestoneja tarviin vähän sen. Sit mä etin rautaa, että saan uuden puketin. Ja sit tarvitsen vielä tikun. Missä on tikku? Ei kun tommosen mä tarviin, noin. Ja tehdään yksi tankki. Aha, toi pois. Noin. Toivottavasti tää toimii. Pitäis ainakin toimii. Tohon noin, kaksi noin. Ei yhdisty. Pitäisi, ei kun tohon varmaan pitää laittaa toi... Keltainen, noin. Oho. Sininen. Noin. Jolloin tonne kun laitetaan toi, käännetään tohon noin ja laitetaan siihen pipu. Noni. Käännetään pipu alas. Laitetaan vähän. Sitten laitetaan goblestoneja tonne. Niin se alkaa tekee meille mossia. Mos goblestoneja, tai siis en mä mikä sen nimi se on. Laitetaan vielä pari pukettia. En mä kyllä tiedä, paljon tarvii. No. Tolla mennään. Ja sitten mulla on tää hieno järjestelmä täällä. Oho, vaan mun buketti tulikin tänne. No ei sit mitään. Mun olisi pitänyt vaan laittaa hetkeksi aikaa se... kiinni, ettei se vimase sitä mun bukettia mihinkään. No joo. Tää tekee meille sarkoulia täällä. Hihi. No. Ei tätä nyt toi nyt kallista ollut. Otetaan pois. Mihinkä se yksi meni? Ihan kun se olisi imeytynyt näin. Ei, kyllä se taisi tulla. Oho. Ajan tosta sit kiinni toi. Noin. Se siellä tekee. Noita. Antaa tehdä. Mulla on tossa vähän ylimääräis. Laitetaan nekin vielä sinne. Noin. Sitten... no... Voi vitsi. Noni, otan puketin mukaan. Noin. No, nyt mulla on kaksi pukettia. Ei sille voi mitään. Se on ihan kiva. Otetaan guare, energy, näitä kaikki. Noi. Tarvitsen... toi pikki vaan hajo. No. Mullahan tossa Iran pikki, no eihän se haittaa. Sitten landmarkereita, missäkään niitä on? Olisiko täällä? Täällä on vain kaksi. Tehdään tosta yksi lisää, kunhan löydämme lapisia. Eiks mukaan oo yhtä? No joo, tehdään tosta blokista. Noin, lapisia. Noin. Ja sit mennään. Tässä on mun vanha Guario-reikä. Tän verran tuli goblestoneja ja... vähän kaikkea muutakin. Noin. Toi on toi paikka. Mihinköhän mä seuraavan Guarion laitan?
Laitetaanko se tosta? Tohon noin. Tähän tulee vuori. Noin. Ja. Joo. Oho, ei voi ehkä ihan tohon tullakaan. Jää mennä alemmas. No, nyt ei oo kyllä kiveä korjata tuota vahinkoa. Noin. Eli guari tulee tänne. Jolloin guari tulee tohon. Jolloin lähdetään tästä näin. Mulla ei ole soihtoa. Käydäpä hakemassa soihtoa. Nyt kaikki unohtuu. Onko mulla soihtuja? Missä olisi soihtuja, jos mulla olisi soihtuja? Ei oo soihtuja. Tosta tulee soihtuja. 4 stagia. Ai, nyt on soihtuja. Ei ainakaan lopu kesken. Sitten mennään tänne. Tää 1 stagi soihtuja tuo. Niin voidaan laittaa valoa tänne. Joten tästä vaan lähdetään kaivamaan. Sellainen sopivan kokoinen. Tarpeeksi iso. Tarpeeksi iso. Eiku, voinkohan mä siis laittaa sitä vielä tohon? Munhan pitää mennä tän huoneen verran ohi, koska muutenhan se nousee tähän huoneeseen, se guari. Joten tarkistetaan, että ei ole enää siellä. Noin. Eli tähän. Tästä lähtee. Laitetaan vaikka 20. Noniin. Nyt on tonne tovereja tuolla. Noin näkyy hyvin. No, ei kyllä kauhean hyvin näy, mutta siellä ne on kuitenkin. Ja siihen tuli guari. Ja mä en pysty pomppaamaan hakemaan minun landmarkkereita. Mennäpäs hakemaan ne. Siinä on yksi. Ja siinä on ampiaspesä, mutta en nyt halua sitä ehkä. Hihi. Kyllä mä jossain vaiheessa ampareitakin alan vähän kiireilemään. Noin. Tää on ihan sopivan kokoinen guari tälle hetkelle. Ehkä jossain vaiheessa viennään jonnekin muualle, mutta sitä hetkeä odotellessa. Oho. Tähän tämmönen pieni tsydeemi. Ja laitetaan valoa. Noin. Joten. No tehdään nyt tämmönen tosi hieno. Tonne noin. Energy. Tessaraktori. Mulla ei ole vielä mitään olemassakaan, mutta tää ottaa vastaan pelkästään. Se on yksi ja se on vaan, no, se on mun magmatikenkinen. En mä tiedä kertaaksi tolle lajaa noin. No, siinä on kuitenkin. Jolloin tähän pitäisi tulla, eikö tää ole itemi ja yksi. Ja tää lähettää ainoastaan ja tää on. Guari on ykkönen. Noin. Siinä on se. Sitten. Nyt mä en tiedä, haluanko mä enää säilyttää niitä saatanan. Joo, en säilytä kyllä enää noita. Itsin goblestoneja, tai on voima säilyttää ne, mutta tehdään ne vähän eri lailla. Tarvitsee lasia. Sitähän mulla on. Noin. Ja tehdään pari barrelia. Onks mulla noita tuolla ja tossa vähän sen. Noin. Siitä saatais 9. Tarvitaankohan me? Tehdään 9. Sit mulla chestiä on. Ja mihin se mä laitan sen varastohuoneen? Se on sen pienen varaston. Jaa. Tähän varmaan tulee joku huone, sit kun jaksan tehdä. Ja tonne ollaan menossa. Mutta siis joo. Mä jätin nyt vähän paippia sinne. Mut joo.
Tähän tulee vähän varastoon. Otan vielä yhden iranpaipin. Ja itse asiassa kauhea säätö. Tuosta vaikka noitakin. No, nyt on vähän kyllä liikaa kamaa jo. Kaikkea vähän tämmöstä turhan päivästä. Mitäköhän sä säädät? Täällä on tämmönen pikkunen koira, joka kiusaa minua. Pihviä. Sitä etsinkin. Joo, tää on vähän täynnä tää mun juttu, koska mä ajattelin hajottaa nää. Se on se mun idea. Paitsi just hajotin sen kaikista tyhmimmän. Koska en todellakaan ajatellut laittaa näitä minnekään. Mulla on yksi tommonen okavuudi. Mä nyt vähän heittelen kaikkea turhaa tohon hetkeksi aikaa säilöä. Koblesta ne tonne. Noipa kaikki pois. Noin. Noin. Mä en kyllä tiedä mitä ihmettä mä teen tällä goblestonella mukaan. Mut otetaan se nyt talteen vielä. Jos sille ilmeneekin jotain käyttötarkoitusta. Ai se on täynnä. Hajoa. Kiitos. Sataa ropisee. Pili pili pom. Noin. Täynnä. Täynnä. Noin, nyt ei. Tulee pelkää goblestone ja chestejä. Noin. Siinä olisi parit goblestonet ja voi vitsien kevät näitten kanssa. Jolloin. Noi vaan heitetään pois. Tähän sitten tulee kaikkea muuta. Joo. Nää saa kulkea nopeasti. Noin. Tuohon tulee... Tuohon saa tulla tommonen. Ja... Tuohon tulee iron putki. Oho. Tää on vähän väärässä paikassa selkeästi. No en tiedä. En omista lapiota. Kuka sen muista tarvitseekaan? Mihinkö se meni siihen? Joo, tohon iran putki. Ja sit käännetään se vielä oikein päin. Niinku tollein. Ja tota noin.
Ei tää nyt mennyt ihan niinku elokuvissa. Tuon paikka pitää vaihtaa tohon. Ja tohon vaan kultaputkeen, niin vähän menee lujaa. Ei, ei siihenkään. Toho. Noniin, ja sitten. Otetaan diamond pipe. Itemi. Hui. Otetaan kuori, otetaan, mutta tää ottaa vain ainoastaan vastaan. Nythän tänne voi laittaa jo kaikkea tällaista kakkaa. Koska kyllä tänne varmaan riittää ihan tarpeeksi hyvin. Noille. Noin. Voitais laittaa tänne valoa vaan. Tää on kyllä vähän niin ruman näköinen. Mennään sittenkin toi itemi toho. Lähteekö tolla helpommin? Itemi tänne ylös. Ja sitten siihen toi ja ainoastaan ottaa vastaan. Jolloin kaikki menee cobblestone keltaiseen. Oho, ei noin. Noin, niin kaikki on cobblestoneja jonkin verran. Jolloin tässä alkaa pyörimään cobblestoneja. Sitten löytää oikean paikkansa. Ja tänne tulee kaikki loput. Tota pitkin. Joo, ei tässä kai enää mitään muuta. Siellä on mun guari ja kauhean ruma tämmönen juttu. Mites täällä menee? Sieltä on loppunut vesi. Joten nytten laitamme tähän tämän magmatikki ja se sendä on ainoastaan. Noin. No ehkä mä nyt jätän siihen vähäksi aikaa. Tää mun tosi hieno systeemi. Missäs on toi? Siellä tähän tapahtuu jotain tosi kummallista. Voi kärpele tätä ääntä. No niin, loppuun se. Noin. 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 Se onkin täynnä varmaan jo. Joo. Voitais kohta alkaa pistämään purkkiin tätä episodea. Tästä tullaan Ball of Mush. Oho. En mä ois ehkä tarvinnut noin noin paljon, mutta sit käydään täällä. Laitetaan mun pikki tohon. Laitetaan siihen mihin mä laitan tän? Tohon siis. Mushia. Jolloin tähän tulee Auto Repiles. Ykkönen. Kakkonen. Mitä? Okei. Siihen voisi vielä laittaa silleen. Mites tää olikaan? Viekään tää tästä nyt paikkaa. Ei kai. Noin. Kai siihen voi vielä laittaa lapisia. Ei voikaan. Ei voi laittaa lapisia. No. Nyt siinä on joku hullu autorepaissi. Laitan tohonkin ykkönen. Noin. Mä laitan vahingossa sen tommosen putken. Noniin. Joo. Nyt mun pikki on kyllä vähän hee. No, se on tommonen omalaatuinen.
Ainakin se pysyy kunnossa. Joo. Jep, jep. Joo. Jätän tää episodi tähän ja katsotaan mitä sit ensi kerralla tehdään. Joo, moi moi.